Tänään harjoitellaan nokan kanssa makkararuutua. Tämä on itse asiassa toinen kerta. Katsotaan, kuin menee. Mä olen merkannut ruudun hienosti tonne voikukanlehdillä. Tikkukin käy, jos se täytyy merkata. Se on kulmasta kulmaan niin kaksi tuommoista miehen askelta. Sen verran, että se koira pääsee hyörimään ja pyörimään kääntymään siellä. Ja siitä se sitten alkaa, että tallotaan tämä ruutu. Tää on sitä normaalia kummeleitten opettamaa tamppaamista. Eihän sitä ihan tarvitse näin tarkkaan tehdä. Mutta mä nyt poljen tämän. Ideanahan on se, että maan pinta rikotaan. Koiranhan pitäisi jäljestäessään niin itse asiassa seurata ainakin teorian mukaan sitä rikkoutuneen maan antamaa hajun jälkeen. No, tosiasiassa se etsii jotain muutakin hajua, mikä liittyy siihen rikottuun maanpintaan. Kulmamerkit lähti tuulen myötä kävelemään, mutta siinä nyt ei ole merkitystä. Tämähän ei tarvitse olla viivasuora, kunhan se nyt on suunnilleen. Se helpottaa vaan sen koiran seuraamista siinä ruudussa, jos se on suurin piirtein edes kantti kertaa kantti. Koiranhan pitäisi pysyä ruudun sisällä, kun se etsii ruokaa, on se sitten kuivamuonaa tai makkaraa, mitä sinne on sitten levitettykin. Eikä sen pitäisi ylittää sen ruudun rajoja, sen takia jonkunnäköinen merkkaaminen helpottaa sitä elämää sitten siinä vaiheessa, kun koira päästetään. Se on tallottu. Kameran ruudulla sitä ei varmaan näy, mutta siinä näkyy selvät askelijäljet. Ja tässä on meidän makkararuudun tavarat. Kuivamuonaa. Tykkää siitä. Tätä sitten levitellään tänne ruutuun enemmän keskelle. Hiukan sinne laitoihinkin. Ja tämä on sitten se syy, minkä takia katiskassakin, kun ihmiset valittelee nirsoista koiristaan, niin kysytään, että mitä muuta se saa. No eihän se saa mitään muuta. Hiukan ollaan jälkeä harjoiteltu. Tämä määrä kuivamuonaa, mitä mä nyt tänne kylvän, niin vastaa suurin piirtein nokan päivän kuivamuona-annosta. Noin. Se olisi sitten siinä. Nyt annetaan hetken aikaa ton. Tosa tasaantuu ja sitten tullaan koiran kanssa.